Tervetuloa Kartsan uuteen videoon. Tässä videossa me opettelemme PLL-osion eli viimeisen kerroksen viimeistelyn. Ja tämä on 4. video ja viimeinen video tässä Friedrichsin opetusvideosarjassa. Ja katso nämä edelliset videot ensin, eli tässä on 1, 2, 3. Ja aloita vaikka ykkösestä katsomaan. Ja sitten jos et ole vielä edes katsonut näitä, etkä osaa selvittää tätä kuutiota perustavalla, niin katso sitten tuo video, jossa se opetetaan, ja palaa sitten sen jälkeen vasta tuohon ekaan videoon. Eli tämä PLL on siis viimeinen osio, eli nyt ollaan käyty läpi risti, F2L ja OLL, ja sitten tulee sitten tämä viimeinen vaihe, eli PLL. Ja OLL-osiossa me teimme tämän pääliosan keltaiseksi, ja tässä PLL-osiossa tänne jäljelle jää niin kuin paloja väärille paikoille, ja PLL-osion tarkoitus on siirtää ne palat sitten oikealle paikalle ilman enää niitä kääntämättä. Ja OLL-osio koostuu 21 algoritmista, ja mä osaan ne melkein kaikki, ehkä 1 tai 2 puuttuu. Ja TwoLook-version opetteluun niistä tarvitaan vain 6. Ja näitä 6 algoritmia yhdistellessä me saamme toteutettua ne kaikki 21 eri algoritmia. Esimerkiksi yhdistelemällä nämä 2 algoritmia syntyy aivan uudenlainen algoritmi, jolle kuitenkin on omat liikkeet myös olemassa. Ei muuta kuin sitten siirrytään näiden eri kaavojen opetteluun. Ensimmäinen on myötäpäivää 3 kulman vaihto, ja tässä me vaihdetaan siis näiden 3 kulman paikkaa, eli ne kiertää näin. Ja se otetaan näin käteen, ja tämä algoritmi on hieman monimutkainen, koska tässä joutuu myös kääntämään kuutiota. Eli se menee näin. X, R vastapäivää U, R vastapäivää 2D, R, U vastapäivää, R vastapäivää 2D ja tupla R. Ja sitten se on selvitetty. Seuraava tapaus on nimeltään E-permi, ja siinä me vaihdamme näiden kulmien paikat ja näiden kulmien paikat, eli nämä ja nämä. Ja se näyttää tältä. Ja se menee näin. Eli X vastapäivää, R, U vastapäivää, R vastapäivää, D, R, U, R vastapäivää, U2, pikku U2 siis, R vastapäivää, U, R, D, ja sitten R vastapäivää, U vastapäivää ja R. Ja siinä se on. Sitten siirrytään seuraavaan vaiheeseen, eli myötäpäivää 3 reunan vaihto. Eli me vaihdetaan tämän reunan ton ja ton paikka. Eli tämä oranssi menee tohon, tämä vihreä menee tonne ja toi sininen menee tänne. Ja se menee näin. R2U, RU, R vastapäivää, U vastapäivää, R vastapäivää, U vastapäivää, R vastapäivää, U ja R. Siis R vastapäivä. Ja siinä se oli. Ja seuraava algoritmi on ihan sama kuin äskeinenkin, paitsi että siinä kierretään eri suuntaan, eli vastapäivää 3 reunan vaihto. Ja se menee näin. R, U vastapäivää, R, U, R, U, R, U vastapäivää, R vastapäivää, U vastapäivää ja tupla R. Noin. Seuraava vaihe on H-permi, eli siinä vaihdamme tämän ja ton paikkaa ja tän ja ton paikkaa, eli ne menee niin kuin vastakkain. Eli se on vähän niin kuin plussa. Ja se menee näin, eli tupla M, U, tupla M, 2U, tupla M, U ja tupla M. Ja seuraava algoritmi on Z-permi, ja siinä vaihdamme tän ja ton paikkaa ja tän ja ton paikkaa. Eli näin ja näin, ja se muodostaa vähän niin kuin sitten Z:n. Ja se menee näin. Tupla MU, tupla MU, 1 M vastapäivää, tupla U, tupla M, tupla U, M vastapäivää ja tupla U. Siinä se. Siinä oli kaikki noi PLL-algoritmit, jotka vaaditaan TwoLookiin. Ja kaikki tapaukset näistä löytyy tuolta alhaalta tekstiboksista. Käykää sieltä valimassa linkki. Ja sieltä pääsette sitten opettelemaan kaikki algoritmit. Mutta näillä algoritmeilla, mitkä mä opetin äsken, näillä pärjää ihan hyvin. Ja tässä on esimerkkitapaus siitä, että jos on 2 algoritmia vaaditaan, ja tässä tapauksessa täytyy siirtää ensin reunat ja sitten kulmat. Ensin siirretään reunat algoritmilla, eli minä käytän tämmöistä mun omaa algoritmia, ja sitten jää reunat jäljelle, ja
ne saa siirrettyä 2 kertaa tekemällä tämän algoritmin. Noin. Siinä se. Toivottavasti katsoit tämän koko tutorialin kaikki videot ja toivottavasti myös opit Friedrichsin metodin ja pistä tuonne kommentti alas, että onko mulla jotain parannettavaa ja miten itse opit ja niin poispäin. Ja mä ihan tykkään, että te laitatte kommentteja, vaikka olisi vähän huonojakin kommentteja. Ja sitten, jos te tykkäsitte videosta, niin tykätkää siitä ihmeessä. Ja mä myös tykkään muutenkin keskustella tuolla kommenttiboksissa, eli kertokaa sinne vaan, että teidän aikoja vaikka, tai ihan mitä tahansa, kyselette kuutioista, ihan mitä vaan, kyllä mä niihin yleensä vastailen. Joo, siinä oli koko Friedrichsin tutoriaali. Kiitos, että katsoit. Se oli Kartsa. Moi!